Porin kaupungin sivistystoimialan yksiköt tarjoavat tänään perjantaina runsaasti ohjelmaa Suomen 100-vuotisjuhlavuoden syyskauden avaukseksi. Jo hetken suljettuna ollut Satakunnan museo avaa ovensa 100 vuotta sitten näyttelyn merkeissä. Tämä on aika laaja. Täällä käsitellään sekä Poria ja Satakuntaa vuosina 1917-1918, mutta toisaalta myös sitä taustaa, mikä johti siihen Suomen itsenäistymisprosessi ja kaikkia niitä yhteiskuntallisia muutoksia. Toisaalta me katsotaan myös täällä satakuntalaista ja porilaista elämänmenoa, ihmisten arkielämää ja mitä siihen liittyi siihen aikaan, minkälaisia erilaisia vaikeuksia oli ja toisaalta mitä uudistuksia silloin tuli. Ja sitten toisaalta täällä myös käsitellään sisällissotaa, esitellään sodan osapuolia, niitä syitä, mitkä johti sisällissotaan, käydään läpi sodan perintöä. Porin taidemuseolla juhlitaan tänään kahden kansainvälisen taidenäyttelyn avajaisia. Siivessä ja mediapisteessä avautuu belgialaisen Anna Torsin näyttely Figments and Fragments, joka sisältää 3 teosta, 2 laajaa installaatiota ja sitten yhden valokuvan. Anna Torsin näyttelyitä, yksityisnäyttelyitä ei ole aikaisemmin nähty Pohjoismaissa. Ja tämä on tietenkin Porin taidemuseolle suuri ilo ja kunnia niin kuin jälleen kerralla ensimmäisenä esittelemässä kansainvälinen taiteilija suomalaiselle yleisölle. Projektihuoneessa avautuu näyttely Kaupungin säilyttämisen museo, joka avaa mediakuvastojen taakse kurkottavan näkökulman Damaskoksen arkeen, ehkä juuri sellaisena ennen kuin se oli 5 vuotta sitten alkanutta sisällissotaa. Ja se on Abir Pukarin kuratoima näyttely ja mukana on 3 taiteilijaa. Joitakin vuosia tauolla ollut Porinpäivän aattoillan perinne, tulitaidetapahtuma Taavin tulet tekee illan päätteeksi näyttävän paluun. Taavin tulet palaa jälleen. Yleisö on toivonut kovasti tapahtumaa uudestaan ja tekijät on ollut innoissaan. 2 vuotta oli taukoa, mutta kipinä on koko ajan säilynyt hengissä. Suomi 100 on väljästi teemana ollut, kun on suunniteltu veistoksia. Mukana on porilaisia kouluja, yhdistyksiä ja tänä vuonna on 6 eri ryhmää tehnyt tuliveistoksen tai useampia veistoksia. Paras paikka on tullut seuraamaan Etelärannassa tapahtumaa. Jos haluaa hyvän paikan, niin tulee ajoissa ja toivotaan, että yleisö olisi tosi paljon paikalla.